Joo, tällainen tää joulun aika menee. Käytiin tässä vähän sepeliä levittämässä muualla ja tästä katsellaan tätä plussakelin 3 näytti auton mittari. Valkoinen tulevaisuus näyttää sulava plussa-asteella, mutta jatketaan taivalta. Käydään tässä keskikaupungilla. Jätettiin auto vähän tänne sivumalle. Joo, ollaan yhteyksissä. Aloitan tuon eduskuntavaalikampanjan 100 nimen keräämisen tammikuulla. Ja niin vihreä reppu selässä ja oranssin vallankumouksen merkkinä oranssi lakki mahdollisesti päässä. Vapaussoturiat@gmail.com voidaan sopia tapaamisia. Keskustassa kun liikun, ollaan yhteyksissä. Se on moro. Komeita valkoista tulevaisuutta, vaikka vähän on päässyt lumet sulaa. Ollaan yhteyksissä. Se on moro.